miten sä elät, kun sä aina syöt? Joo, laivareissu takana ja keskiviikkona ja tullut on, urut soi kylä nukkuu. Tää on tilattu ennenkin. Tää panee aika kivasti kebu ja totta salatti. Ja totta, tosta palasen tosta kebusta, niin ihan 5 kautta 5. Mut näillä mennään. Loma jatkuu ja pidot paranee. Näihin kuviin ja näihin tunneihin.